Tää on Galaxy Watch Ultra. Se on Samsungin premium-älykello paremmalla akun kestolla ja useilla urheilijoille suunnatuilla ominaisuuksilla. Mutta hold up! Pari vuotta sitten Apple julkisti tän. Ja tää on Applen premium-älykello isommalla näytöllä, paremmalla akun kestolla ja useilla urheilijoille suunnatuilla ominaisuuksilla. Eli kyllä, näissä kahdessa tuotteessa on todella paljon samaa, mutta niissä on myös eronsa, joten mennään suoraan asiaan. Galaxy Watch Ultrasta löytyy titaanirunko, ja niin löytyy myös Apple Watch Ultrasta. Mutta toisaalta Galaxy Watchissa on saatavilla tää tämmönen todella siisti ja tyylikäs musta titaaninen versio, kun taas Applen älykello tulee tällä hetkellä vaan tässä hopeisessa luonnollisessa titaanin värissä. Muitakin eroja löytyy, esimerkiksi Applen älykello on 49 mm näytön kooltaan, Galaxy Watch on 46 mm. Molemmista näistä löytyy tämmönen oranssi toimintonäppäin, minkä sä voit muokata avaamaan käytännössä mitä tahansa, mutta molemmissa se myös oletuksena avaa Activity Trackerin. Molemmista löytyy antureiden osalta sykeanturi, GPS, EKG sekä veren happipitoisuuden mittaus, mutta Samsungit löytyy myös kehon koostumusmittaus, mitä tässä Apple Watchissa ei ole. Applen uusinta Ultra 2 myydään listahintaan 999 €, mutta näitä ihan yhtä päteviä ensimmäisen sukupolven Apple Watch Ultria löytyy paljon halvemmalla. Kun taas Galaxy Watchin listahinta on 700 € ja se hinta voi vaihdella jopa 849 € asti, eli joka tapauksessa vähän edullisempi uutena kaupasta. Eli kuten huomaatte, näissä on varsinkin tämmöisen yleisen tuotestrategian kannalta paljonkin samaa, mutta niissä on myös paljon eroja, mutta isoin ero näiden kahden välillä on niin kuin yleisesti se, että tämä Galaxy Watch tuntuu, että olisi vaan niin tämmöinen premium-versio niiden normikellosta, vähän paranneltu versio isommalla akulla, kun taas tuo Apple Watch on selkeästi niin kuin urheilijoille suunnattu Pro-kello, jos näin voi sanoa. Ei sillä, että tääkään ei olisi todella pätevä. Mutta jos rehellisiä ollaan, niin näillä spekseillä ei ole ihan hirveästi merkitystä. Ratkaiseva tekijä sillä, että kumman näissä saa tostaa, on se, että käytätkö iPhonea vai Androidia. Koska Apple Watch toimii vain iPhoneien kanssa ja Samsungin kello toimii vain Android-puhelinten kanssa. Niin oikeastaan valitettavasti tämmönen vertailu on vähän turhaa, koska sä joko tiedät, että sulla on Android-puhelin ja sä haluat pitää Android-puhelimen, no sit sä hommaat tän. Jos sä haluat pitää iPhonein, niin sä hommaat Applen kellon. Mun mielestä olisi tosi kiva, jos Applen kello toimisi Androideilla ja Androidin kellot toimisi iPhoneilla. Sitten tää valinta olisi paljon helpompaa, mutta tää on valitettavasti se maailma, missä me eletään. Eli tällä vertailulla nyt rehellisesti ei ole ihan hirveästi merkitystä, mutta tällainen kun on nyt käyttänyt molempia, on käyttänyt Androidin versiota tästä Ultra-kellosta ja Applen versioa, niin kumpi mun kokemuksella nyt sit oli rehellisesti parempi? No pakko sanoa, että muotoilun osalta mä vaan tykkään tästä Galaxy Watchin pyöreästä muotoilusta. Se näyttää enemmän kellolta ja se on mun mielestä vaan rehellisesti tyylikkäämpi kuin tää Applen neliskulmanen, vähän tämmönen mini-puhelimelta näyttävä muotoilu. Mutta taas käyttöliittymän osalta pakko sanoa, että mä tykkäsin enemmän Apple Watchista. Osittain tää voi olla tottumuskysymys, koska mun mielestä alkuun varsinkin tätä Galaxy Watchia oli vähän hankala käyttää. Se käyttöliittymä vaan ei tuntunut jotenkin loogiselta, mutta toi voi oikeasti olla ihan tottumuskysymys. Apple Watch tuntuu, että ne napit, mihin ne vie, ja se käyttöliittymä yleisesti käy enemmän järkeen. Mutta kuten sanoin, toi voi olla ihan tottumuskysymys ainakin osittain. Mutta joka tapauksessa tykkäsin Apple Watchin käyttöliittymästä, mutta Galaxy Watchin muotoilusta. Ja pakko tässä videossa nyt kommentoida myös tätä Samsungin kohua, mikä on syntynyt tästä kellosta ja näistä uusimmista Galaxy Buds 3 Pro kuulokkeista, koska mun mielestä vaikkakin kyllä nämä kuulokkeet näyttää ihan täsmälleen AirPodeilta, niin kuin täsmälleen, ja tässä Galaxy Watch Ultrassa on paljon samaa kuin Apple Watch Ultrassa, niin mitä väliä? Kuka häviää siinä, että Samsung kopioi näitä loistavia tuotteita ja tuo niiden loistavat ominaisuudet omiin tuotteisiinsa? Ei kukaan. Kuluttajat oikeastaan vaan voittaa, koska nyt kilpailu kovenee. Ja pakko sanoa, että Samsungin ekosysteemi on todella pitkälle päässyt ja kilpailee ihan niin kuin yhtä samalla kovalla tasolla kuin Applen ekosysteemi. Eli nyt ei ole kysymys siitä, että kummassa on enemmän ominaisuuksia, nyt on enemmänkin kysymys siitä, että kummasta sä tykkäät. Molemmat ekosysteemit tarjoaa loistavia puhelimia, loistavia kuulokkeita ja kelloja. Nyt vaan valitset sen, kumpi sopii sun elämään ja omaan makuun paremmin. Eli sori, jos tää tuotti pettymyksen, mä en nyt voinut julistaa kumpaakaan kelloa voittajaksi. Mä voin vaan todeta, että oikeastaan makukysymys tässä vaiheessa jo. Kumpikaan ei ole sinänsä parempi. Mutta hei, se on vaan loistava juttu, että nyt sä voit käydä kaupassa, katsoa kumpi kello tai puhelin ja niin edespäin miellyttää silmää enemmän ja valita sen, ja joka tapauksessa saat loistavan tuotteen kätees tai ranteeseen. Joten kysymys ei kuulu, että kumpi on mun mielestä parempi, vaan kysymys kuuluu, kumpi on sun mielestä parempi. Ostaisitko sä mieluummin Galaxy Watchin vai Apple Watchin? Pistä kommenttia. Ja hei, me nähdään taas erittäin pian seuraavan videon parissa. Kiitos kattomisesta
Se on moro.